No niin, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käsitellään vähän muita mun noita terveysjuttuja, eli ei testohommia. Ne on tulossa tossa parin viikon päästä taas. Mä ajattelin, että mä duunaan tän videon sen takia, että mä oon ollut poikkeuksellisen paljon kipeänä. Ja mut löytyy täältä mun kipeyslistalta pari aika harvinaista diagnoosia. Ja mä ajattelin, että mä jaan ne teidän kanssa ja mä jaan sen kokemuksen, millaista on ollut olla näiden diagnoosien kanssa. Mut ennen sitä pari ilmoitusluontoista juttua. Chosen One -kanavalla on ihan just 500 tilaajaa täynnä. Mä en ois koskaan uskonut, että tulee edes näin paljon, että jotenkin sitä eli siinä toivossa, että välttämättä näitä testohommia ei niin paljon käsitellä, mutta näköjään niitä käsitelläänkin aika paljon ja on paljon apua tarvitsevia ja tosi hienoa, että sitä vertaistukea löytyy näinkin paljon. Te olette tukenut tätä mun toimintaa sillä, että te olette kattonut näitä mun videoita, te olette tykännyt näistä videoista, te olette kommentoinut niihin, te olette tilannut mun kanavaa, niin mä ajattelin edes antaa jotain pientä teille backiin. Mulla on tässä 3 vaatekappaletta, jotka on varustettu täällä mun kanavan logolla ja muutamalla pienemmällä printillä. Eli 3 eri katsojaa saa yhden näistä tuotteista. Ensimmäinen tuote on tällainen koripallo paita, eli tämmönen hihaton, mistä löytyy rinnasta meikäläisen logo. Selässä lukee Chosen One, pelinumero ja meikäläisen somet. Ja sit kun syksy on tulossa ja kylmät ilmat tulee, niin löytyy tämmönen valkoinen huppari meikäläisen logolla. Ja sit selässä on tämmöisellä kultaisella glitterillä printti, missä lukee Chosen One ja sit on vielä pelinumero. Sit 3. eli viimeinen tuote on musta huppari meikäläisen logolla ja selässä kultaisella glitterprintillä Denzel Washingtonin mun mielestä yksi parhaista tämmöisistä motivaatiolauseista: If you don't fail, you're not even trying. Sit löytyy vielä vasemmasta hihasta kovat jätkät ei kiusaa -printti. Se miten sä voit saada itsellesi yhden noista tuotteista, niin mä arvon noi tuotteet eteenpäin sellaisille katsojille, jotka on kommentoinut tän videon alle ihan mitä vaan. Ja mä aloitan arvonnan siinä vaiheessa, kun kommentteja on vähintään 50 kappaletta. Eli mulle on ihan sama, että onks 50 eri henkilöä käynyt kommentoimassa vaikka Pieru tonne videon alle, vai onko 5 henkilöä käynyt laittaa 10 kommenttia, eli ne tekee yhteensä 50 kappaletta kommentteja. Ihan sama, mutta siinä vaiheessa kun tämän videon alla on 50 kommenttia, niin mä arvon niiden kommentoijien kesken niin noin 3 kappaletta noit meikäläisen vaatteita. Ja sit olisi heistä tosi jees, että me saadaan toi 500 tilaajaa tälle mun kanavalle täyteen, eli ei puuttu enää kuin 2, niin hei, kanavatilaukseen, kiitos. Sit päästään tämän toisen asian pariin, elikkä sellainen, että meikäläinen on tässä nyt jo jonkun aikaa harrastanut valokuvausta. Mä oon hurahtanut aika pitkälti tollaiseen niin sanottuun katukuvaukseen, eli tykkään ventovieraat ihmisiä kuvata tuo kadulla. Mä tykkään siitä, että se on niin spontaania, ne ilmeet ja eleet on niin spontaaneita, ne ei ole niin kuin etukäteen harjoiteltuja tai sen kuvaajan käskemiä sille mallille, niin on tykännyt, että se on niin kuin mun juttu. Ja jos haluat tukea kautta seurata tätä mun toimintaa, niin mä oon aloittanut toisen YouTube-kanavan, mut löytää nimellä Pix by Siponen. Mulla ei toistaiseksi oo täällä kuin vasta nää 4 videota, mut joka tapauksessa pyrin tykittää tänne materiaali niin paljon kuin vaan kerkee. Ja tää kanava oikeastaan käsittelee pääsääntöisesti tuota valokuvausta, mutta teen sitten myös ihan vaan videoprojekteina jotain muutakin sisältöä. Tuossa on muun muassa reissu, mikä me tehtiin kavereiden kanssa tonne Saimaalle, niin se on videoitu kokonaan. Ja sitten oltiin perheen kanssa Ruotsissa, niin siitäkin on sitten tollanen videon pätkä. Sitten toinen sivusto, minkä mä haluan ehdottomasti näyttää teille, on tällainen kuin Vero-niminen applikaatio. Löytyy Google Playstä ja Applen tuolta Apple Storesta. Tää on nyt sitten se niin sanottu valokuvauspalvelu. Tänne mä laitan mun kaikki valokuvat ja mä aloitin tämän palvelun käytön vasta ihan muutama päivä sitten. Se minkä takia mä en käytä Instagramia on se, että noitten uusimpien päivitysten myötä siitä on tulossa enemmän tommonen TikTok-mainen. Ja siellä ei oikein noin valokuvaajat enää saa niin paljon tuota näkyvyyttä. Ja oon muutamien ammattilaisten nähnyt suosittelevan tätä paikkaa ja tätä palvelua. Ja itse on täysin tyytyväinen tähän,
että on täysin algoritmiton, täällä ei ole mainoksia, sä näet täällä ainoastaan sitä sisältöä, mitä sä itse seuraat. Suosittelen vahvasti, tulkaa messiin, mut löytää täältä nimellä Pix by Siponen. Jos päädytte tälle tai ootte jo tän palvelun käyttäjiin, niin tulkaa ihmeessä seuraa tätä meikäläisen kanavaa. Mut sitten tän itse videon pääaiheen pariin. Mä oon tosiaan ollut tosta loppukeväästä, niin omasta mielestä huolestuttavan paljon kipeänä. Ja mun mielestä tämä kipeyskierre alkoi about silloin sen jälkeen, kun mä sairastin koronan, eli huhtikuun alussa. Koronan oireiden vuoksi mä olin noin 2 viikkoa kotona, ja mä olin silloin täysin toimintakyvytön, että se veti mut oikeasti tosi rikki. Pitkälti oltiin koko 2 viikkoa vaan sänkypotilaana. Sain tosiaan 1.4. positiivisen koronatestituloksen. Ja siitä mennään oikeastaan sitten huhtikuun loppuun, eli eletään päivää 26.4. niin mä hakeuduin lääkärin vastaanotolle, koska mulla oli epämääräisiä rytmihäiriöitä ja tosi voimakas rintakipuu. Ja sitä esiintyi niin rasituksessa, ja rasituksella mä tarkoitan nyt duunia, ja sit ihan levossa, että saattoi olla, että mä makaan vaan sängyllä, on rupeamassa nukkuu, niin mulla tulee semmosia outoja rytmihäiriöitä, ja sen lisäksi myös voimakas rintakipua. Mulla silloin tutkittiin, mulla otettiin sydänfilmi, ja muistaakseni jotain verenkuvaa. Verenkuvassa ei ollut mitään ihmeellistä. Sydänfilmissä jotain pientä poikkeamaa, mutta ei mitään huolestuttavaa, sitä jätiin tarkkailemaan. Ja ne oireet sit oikeastaan ajan kanssa loppu siitä. Mentiin varmaan muutama viikko eteenpäin, niin ne hävisi ihan kokonaan. Sitten ollaan toukokuun alkupuolella, 12.5. niin mä oon hakeutunut lääkärin vastaanotolle, kun mulla muljahti mun olkapää ja se jäi tosi kipeäksi sen jäljiltä. Mulla on tosiaan mun oikea olkapää tähystetty 2 kertaa, joskus vuonna 2015 muistaakseni. Siitä ei koskaan tullut normaalia, mä oon sen jälkeen podaillut, mutta hyvin rajoitetusti, että on tosiaan kaikki punnerusliikkeet sun muuta, mitä mä en voi tehdä. Tuo tosiaan rutisee ja paukkuu välillä, pitää jotain ihme ääntä, mutta nyt toi tuli oikeasti tosi kipeäksi ja kävin sit kuvauttaa sen, mutta siellä ei näkynyt mitään poikkeavaa. Joten siihen sit lääkäri määräsi vaan lepoa ja jos se väärin muista, niin jotain kipulääkkeetkin niihin akuutteihin kipuihin sain. Sit hypätään kesäkuun alkuun, päivämäärä on 5.6. Mä oon hakeutunut lääkärin vastaanotolle. Mulla oli silloin tosi kuiva yskä, kurkkukipuu ja tosi voimakas korvasärky. Silloin tein koronatestin, mutta se oli negatiivinen. Lääkäri tutki mun korvat, niin toisesta korvasta löytyi tulehdus. Mä sain siihen 10 päivän antibioottikuurin. Ja siitä oikeastaan selvittiin sitten sillä kuurilla, että jotain kipulääkkeet mä sain myös silloin siellä korvasärkyyn, kun se oli jo niin paha, että mä en oikein pystynyt kunnolla syömään mitään. Että se niinku viilsi oikeasti koko kaulaa ja sitten se korva vielä siihen päälle, niin se oli oikeasti aika nihkeä. Sitten mennään kesäkuun loppupuolelle. Eletään päivää 20.6. ja mä oon hakeutunut silloin lääkärin vastaanotolle. Ja tää on nyt yksi niistä aika harvinaisista diagnooseista, mitä mä luulen ja tai mä oikeastaan oletan, mä en tiedä, mutta mä oletan, että näitä ei ihan jokaisen lompakosta löydy. Eli mä hakeudun lääkärin vastaanotolle nisäkkään pureman takia. En oo ollut missään koiratappelussa tai mitään. Mä työskentelen varhaiskasvatuksessa ja tarkemmin ottaen varhaiskasvatuksen erityisryhmässä. Meillä on siellä lapsia, joilla on autismikirjoa ja kaikkea muuta erilaista diagnoosia, joka tekee siitä työskentelystä välillä vähän arvaamatonta ja haastavaa ja myös erittäin mielenkiintoista. Mutta tämä tapaus oli sellainen, että mä olin nukuttamassa erästä lasta ja mä luulin tämän lapsen jo nukahtaneen, kunnes yhtäkkiä mä tunnen ihan helvetin kovaa särkyä mun kädessä. Mä otan sit käden pois tämän lapsen ympäriltä, mä vähän niinku halasin häntä. Sitten mä tuun pois sit sängyn puolelta, menen siihen ryhmätilan puolelle kattoo, kun siellä oli tosiaan siellä nukkarissa oli pimeätä. Menen kattoon, niin mulla vuotaa käsiverta, eli se hammas oli lävistänyt ton käden. Sitten mä olin jonkun aikaa vielä töissä tämän tapahtuman jälkeen, mutta toi turpos, toi puremakohta tosi pahasti, ja se alkoi kihelmöimään, ja siihen tuli semmosia outoja tuntemuksia. Mä lähdin sit tosiaan töistä kotiin ja kotoa kaverin kyydillä lääkäriin, ja siellä sitten joku erikoislääkäri vielä tutki ton puremakohdan ja arvioi sen niinku vaurion. Ei siihen tarvinnut mitään tikkejä tehdä tai mitään. Mut multa otettiin sit verikokeet, koska aina noiden puremien jälkeen niin täytyy ne ottaa niin purjalta kuin siltä, joka se pureman on saanut itteensä. Ja mut löytyi silloin tulehdus, tai mulla oli tulehdusarvot lähtenyt nousuun, ja se selitti sen, että miksi mulla on niin huono olo. Aina noihin puremiin, niin niihinkin määrätään antibioottikuuri, ja niin myös tällöin, eli sain siellä sit 10 päivän antibiootit.
heinäkuun ensimmäisen viikon sain olla terveenä, kunnes sitten 11.7. jäin pois töistä sen takia, että mulla oli tosi järkyttävä vatsakipu. Mulla nousi kuume melkein 40. Ja sitten, no, mä olin aluksi niinku ripulin ja tollasten syiden takia pois töistä. Mut sit viikon lopulla, olisiko ollut 15 tai 16 päivä heinäkuuta, niin mulla tuli ne kivut niin järkyttävän sietämättömiksi, että mulla oli pakko soittaa kaveri apuun, että se vie mut lääkäriin. Mä menin sit lääkäriin ja mut otettiin sieltä erilaisia verikokeita ja ultrattiin mun vatsa, että jos mulla olisi vaikka umpilisäke tulehtunut tai jotain vastaavaa, joka aiheuttaa sen kovan säryn. Sitten yleensä nois tommosis ripuli kautta vatsajutuissa, niin annetaan aina ulosten näyte ja mä sit annoin myös sen. Kylläkin seuraavana päivänä vasta. Mut sit parin päivän kuluttua mulle soittaa outo numero, mä vastaan siihen puhelimeen. Niin mulle soitetaan tartuntatautiyksiköstä. Ja niillä oli sit sellainen viesti mulle, että sit muulosten näytteestä on löytynyt salmonella bakteeri. Toi salmonella vei mut 3 viikoksi miltei sängyn pohjalle. Et mulla oli joku viikko vielä 1,5 viikkoa tosi korkea kuume. Sit mulla ei pysynyt mikään sisällä. Ei mikään. Join mä sit vettä, ihan mitä tahansa söin tai join, niin kaikki tuli ulos. Se oli niin järkyttävää, oikeesti mulla oli muutamia päiviä, että mä niinku asuin vessassa ja mä kävin niin paljon paskalla, että mä sain myös mun elämäni ensimmäiset peräpukamat. Ja siis se oli niin hirveetä, että aina kun mä tunsin, että nyt se paska tulee, niin mä en uskaltanut mennä sinne vessaan, koska siis se oli niin kivuliasta. Ja mä en viitin laittaa tähän kuvia, mutta mä otin myös kuvia. Mulla välillä yksi kerta mä menin vessaan, niin mulla tuli oikeasti pelkkää verta mun suolesta ulos. Että mun suolisto oli niin rikki ensinnäkin siitä bakteerista ja myös siitä, että mä ulostin ihan jatkuvasti. Mulla oli 5 viikkoa meni, että mä sain ensimmäisen negatiivisen salmonella tuloksen. Ja nyt mun pitää antaa niitä vielä 2, jotta mä saan sit töissä työskennellä normaalisti. Eli tarkoittaa sitä, että mä en saa tällä hetkellä työskennellä ruoan kanssa vielä ollenkaan. Mä oon antanut vasta 1 negatiivisen ja niitä pitää antaa yhteensä 3. Tosiaan noin salmonella oireet helpotti mulla silloin, olisiko ollut elokuun ensimmäinen päivä, jolloin myös alkoi mun kesäloma, joka oli 2 viikon mittainen. Siitä lähdettiin sitten tosiaan kaveriporukalla tonne Imatralle, oltiin siellä pitkä viikonloppu. Mä tulin sieltä kotiin, niin mulla oli vasen korva ihan hemmetin kipeä. Ja mä ajattelin, että no se on varmaan tullut siitä, kun me oltiin yksi päivä siinä järvelle ja ajettiin vesiä teillä 1100 siellä monta tuntia. Ja varmaan vetokäännyt tai jotain, mutta sit se ei helpottanut missään vaiheessa. Ja mä menin sit 13.8. eli päivää ennen kuin mun kesäloma päättyi, niin mä menin käymään lääkäri vastaanotolla ja sieltä löytyi tulehdus. Tää lääkäri epäili sitä, että se on voinut tulla siitä järvivedestä, että järvivesi kuulemma, jos sitä menee korviin, niin se voi aiheuttaa jotain noita tommosia tulehduksia. Mutta joka tapauksessa siihen sitten taas yksi antibioottikuuri lisää. Nyt ollaan tosiaan elokuun lopussa ja mä jäin tossa maanantaina 22. elokuuta pois töistä sen takia, että minä ja tytär tultiin samaan aikaan kipeäksi. Mulla oli semmonen hirveä paineen tunne mun päässä ja on edelleen. Mulla on ollut ääni tosi painoksissa. Mut se miksi mä jäin pois töistä oli se, että mulla tosiaan oli ääni tosi painoksissa. Mun kurkku oli ihan hirveän kipeä ja mulla oli tosi kuumeinen olo. Mä kävin toissapäivän lääkärin luona, kun tosiaan se kurkkukipu on ollut niin paha, että se on niinku säteillyt tonne korvaan. Oikea korva tällä kertaa, niin sieltä löytyi tulehdus. Mut se ei ole todennäköisesti tää mun kipeyden aiheuttaja, vaan joku ihan muu. Mut nyt tosiaan tällä kertaa, niin mä sanoin tälle lääkärille, että sä pistät mulle niin kattavat tutkimukset, labrat ja kaikki nieluviljelyt sun muut, että saadaan selville se, että minkä takia mä oon koko ajan kipeänä, koska tää on henkisesti tosi raskasta aikaa ollut nää muutama kuukausi. Mulla kärsii treenit, mulla kärsii niinku duunin teko ja ylipäätään tää arki on tosi raskasta, kun yksi aikuinen on pois pelistä. Mä en vaan yksinkertaisesti jaksa tätä nää yhtään pidempään, että nyt on pakko selvittää, että löytyykö mulla mahdollisesti vaikka joku sairaus, minkä takia mun vastustuskyky on noin huono, vai onko se mahdollisesti se korona aiheuttanut, koska mä oon lukenut jostain, että se voi jollain aiheuttaa sitä, että se vastustuskyky ja oma immuunijärjestelmä, niin se menee jotenkin ihan sekaisin. Mut jos sul tulee joku ajatus mieleen, mitä mahdollisesti vois niinku tutkia tai selvittää, niin kommentoi tohon alas. Ehdottomasti otetaan nyt niitä vinkkejä ja tsemppejä vastaan. Ja itse asiassa mulla unohtui mainita, että mä oon tuolla ollut joskus toukokuun alussa, niin mulla oli vatsatauti, mut se meni muutamassa päivässä muistaakseni ohi, mut sitä mä unohdin sen mainita sen takia, että mä selasin terveystalon niitä käyntihistorioita, ja mä en silloin käynyt lääkärissä sen takia, koska mulla oli vaan niinku jotain ripulityyliä.
vähän pahoinvointi, niin mä jäin vaan kotiin esimiehen luvalla, niin ei tarvinnut käydä lääkärissä ollenkaan. Muistakaa laittaa nyt niitä kommentteja tulemaan. Kiitos, jos jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Onhan tää vähän tämmöistä masentavaa kuunneltavaa, mutta mun oli pakko päästä jakaa tätä storya jollekin. Että jos joku muukin on kärsinyt vastaavanlaisesti, niin mielellään haluaisin kuulla siitä. Se vaikka voisi yhdistää tuohon koronan sairastamiseen tai jotain tällaista. Niin. Mutta muistakaa, pistäkää niitä kommentteja tulemaan. Sitten kun niitä on 50 kasassa, niin mä pistän noit vaatteet eteenpäin. Pistäkää kanava tilaukseen. Iskekää peukkuu tälle videolle, jos tykkäsit tästä. Peukku alas, jos et. Nähdään muutaman viikon päästä testoasioiden parissa. Moro!